Tonne, morjesta, pöytään. Käydään tutustumassa Lehtivuorensa. Hienosti on vähän lanottu tämmönen ura. Mukava nousta. Oh, teepä oot tullut täällä ennen käytyä. Niin hieno päivä. Pakkasta ei oo juurikaan ehkä 5 astetta. Aurinko paistaa. Viikolla oli plussaa ja sata vettäkin perjantaina. Täällä tuumasin, että ne on johan nyt. Kaikki oli ihan loskassa. Kyllä jos olisi mennyt, olisi jättänyt hyvät urat kyllä joka paikka. Mutta. Nythän tässä on aivan puolta. No niin, tee arvomista, että oikein vai vas? Otettiin oikein. Mukavampi olla oikeassa. Hehe. Nättiisti paistaa aurinko. No niin, ensimmäinen veto. Mitäs täältä löytyy? Joo. Oi oi. Onpa kyllä. Ei jumakeot. On kyllähän nyt vimaa päällä. Hyvää vermiä ja... Ei vitsi. Pohja on aivan täydellä. Jääpä vajaksi. Ei vitsi. No niin, kokeilas välillä tätä. Ikinä ajanut tätä ennen. Oho, hurjan näköinen hyppyri. Joitakin varmaan pitäis tuhlata. Huhhuh. Pitäis ihan hissuksi. Joo. Hyyko oli uraan. Lähti mukaan. Kaikki ok? Onneksi ei sen pahempaa. Kaikki jää vajaisko. On turistina ihmettelemässä. Mitä täällä tapahtuu? Nyt meni kyllä suuntavaisesti, mutta eiköhän se tänne vasuriin. Joo. Joo, tossa oli ihan mukava
Nähän oletettu ratamestari, tai ainakin tunnistautu lapioijaksi. Kolme rataa auki. Tähän suuntaan lähtee kaksi haaraista, vasen on vähän enemmän flow. No, tää tuli katsottua hyppylinjan sijaan ajatellen, että taas vähän lämpöä. Nyt on pari laskua sitä flowta ajettu. Erittäin helmiäiseksi. Herran jumala, täällä on hyvät puitteet. Nyt kun on lämmin ja hyvä olo, niin käys pahoittaa mieli täällä hyppylinjalla. Joo, tiukkoja käännöksiä. Ei niin paha. Tämä oli ihan mukava. Tähän tässäkin on kaksi uraa. Liukas on. Jäin. Joo. Ihan mukavia hyppyreitä. Tässä täytyy kerran vielä käydä toteamassa. On vähän kaksuutisia mietteitä tuosta hyppylinjasta, että nokat oli ihan semmosia ystävällisen oloisia. Ei mitään ihan yveriheittonokkia. Mutta en tiedä, uskaltaako kakkosvedolla lieskauttaa alastuloa asti. Vauhit kyllä tulee helposti ja nopein, mutta sehän se, kun vauhti on paljon. Vähän uuto paikka jäistä. Eletään nuhteessa, niin sanotusti. Raahaksi fiilistellään. Niin tätä mä en ajanut viimeksi. No niin. Jaa, tossa on tommonen niinku hyppyriajatus yli. Joo. Imetään. Vähän jäin vajaaksi. Jäin todella vajaaksi. Eli tää on hassu. Oikein tiiä, että pitäisikö tuo imeä vai? Imeä vai kuinka? Ai ai. Aurinkoista helmikuista pakkaspäivää. Radat on mintissä kun huolto pelaa ja viikon aikana tulleet loskapaskat niin siivottu pois ennen jäätymistä. Ei vitsi miten huippuhomma. Joo, tuo näköjään mahdollista ajaa liian pitkäksi. Onpa kyllä. Jäistä, ettenkö sanois. Jää vajaksi. Niin kyllä varmaan tääkin jäisi. Yrittäis. Oi joo, helmipaikka. Täytyy kyllä tulla joskus tänne uudelleen. Tää on niin lysti. Voi erittäin lämpöisesti suosittaa.